kiinnostuin hakeutumaan palvelukseen, kun oma isoveli oli palveluksessa silloin, kun mä oon itse ollut eskarissa. Ja siitä se ajatus tavallaan sitten jäi. Ja muutama vuotta ennen kuin astuin palvelukseen, niin kävin tuolla Rukin kurssijuhlassa, olin siellä avekkina. Ja se oli niinku tavallaan semmoinen viimeinen piste iin päälle, että silloin mä päätin, että ehdottomasti hakeudun tänne. Halusin ehkä myös vähän niinku saada kosketusta siihen, että mitä omat isovanhemmatkin on sitten sotien aikana kokenut. Ja sitä kautta myös se isänmaallisuus tulee vahvasti, että halu päästä puolustamaan Suomea siinä tapauksessa, jos on pakko, niin on kyllä sit suuri. Ja koen sen niin kuin myös velvollisuutena itselleni. Mua on aina kiinnostanut maanpuolustus ja sitten lukioaikana aloin ajattelemaan, että haluaisin oppia ne perusasiat maanpuolustuksesta ja saada myös semmoisia niin kuin uusia haastavia kokemuksia, mitä ei muualla saa, niin päätin sitten hakeutua varusmiespalvelukseen. Omasta niin kuin kokeiluhalusta halusin niin kuin lähteä testaamaan, että miten se armeija niin kuin palvelee. No kyllä se varmaan oli jo ihan pienestä pitäen aina, että kun olisi päässyt. Ja minun kohdallahan tapahtui niin, että se oli viimeinen vuosi, kun oli mahdollista päästä. Eli sitten tuli asevelvollisuus iän yläikäraja täyteen. Eli olin hyvin onnellinen, että minulle mahdollistui vielä tämä, että pystyin suorittamaan asepalveluksen. Kun hain palvelukseen, niin totta kai mietitti siinä moni asia. Mietitytti ensinnäkin oma ikä. Tulee vähän vanhempana palvelukseen, että miten täällä pärjää. Mutta eipä sekään ole ollut mikään hirveän iso ongelma. Ja sitten toiseksi on ollut tämä perus oma kunto, että miten kunto riittää. Kun mietin palvelukseen hakeutumista, niin sitä aina ajattelin, että pärjääköhän siellä ja minkälaisia ihmisiä siellä on. Eniten ehkä mietitytti semmoinen fyysinen kuormittavuus, että pystyykö itse silleen niin kuin pienikokoisena pärjäämään ja selviämään niistä fyysisistä haasteista. Et se oli ehkä se, mikä eniten mietitytti. Mua ensin huolestutti se, että miten me pärjään noissa marsseissa, kun täytyy kantaa painavia reppuja ja harjoitella täystaisteluvarustuksessa. Mutta kyllä mä oon pärjännyt tosi hyvin tähän asti. Että palveluksessa pärjää kyllä hyvin ihan peruskunnolla. Ja vaikka onkin pienikokoinen, niin sitäkään ei tarvi huolia. Että jos ei itse pärjää, niin kaveria kyllä aina autetaan tarvittaessa. Valmistauduin palvelukseen käymällä muutama kertaa viikossa salilla. Ihan tekemässä kunnon punttitreeniä ja sitten muutama kertaa lenkillä tai sitten pidemmillä kävelylenkeillä sille, että oli joku vähän painavempi reppu mukana, niin tottu vähän siihen painoa sitten siinä kropassa. Tää lisäsin semmoista fyysistä rasitusta ja liikuntaa, että mulla on kyllä kilpaurheilutaustaa ollut, että semmoinen peruskunto ja peruspohja on ollut kunnossa, mutta että sitten tein paljon semmoista niin kuin lenkkiä ja juoksin cooperia ja sitten niin kuin kävelin ihan semmoisia pitkiä matkoja painavalla repulla tai painoliivillä. En hirveemmin, että alkujännitystä kävin vähän lieventämässä MPK:n Intti tutuksi naisille -kurssilla, joka oli viikonlopuili silloin Pirkkalassa, että se kyllä helpotti paljon sitä palvelukseen astumista, että siellä käytiin paljon hyvin läpi kaikkea, että mitä tullaan tekemään ja miten tulee käyttäytyä ja muuta, että se niin kuin helpotti tosi paljon sitä ensimmäisiä päiviä. Kohotin kuntoa ja sitten juttelin kavereiden ja veljen kanssa vähän siitä, että millaista palvelus saattaisi olla. No, fyysinen kunto, niin se ei voi koskaan olla liian hyvä. Eli sehän aina helpottaa sitä palvelusaikaa, mitä paremmassa kunnossa olet. Et kyllä se vaiva kannattaa nähdä, että siellä lenkeillä käydään ja haetaan vähän fyysistä voimaa. Koin kyllä sen valmistautumisen tosi hyödyllisenä, että siviilissä ei kuitenkaan tule aina sellaista rasitusta, mitä sitten palveluksessa tulee. Niin kannustan kyllä ehdottomasti siihen, että valmistautuu ja kohottaa sitä kuntoa, niin varmasti se palveluksen alku on helpompaa. Jos on yhtään miettinyt koskaan asepalvelukseen suorittamista tai Intin lähtemistä, niin ehdottomasti se on yksi iso mahdollisuus tässä elämässä. Ja hyvät tyypit pärjää aina, sen kummosempi ei tarvitse olla. Ja kun vaan päättää jonkun asian tehdä, niin se ei ole kuin tehdä. Ja se on siinä. Ei se niin monimutkaista oikeasti ole.